Tervehdys, minä olen Ramona Tooni. Jatketaan Black Mesaa. No niin, eli meillä on vihollisia chapteri ja nyt päästään oikein niin kuin toiminnan täytteiseen osioon. Ensimmäiseen niistä on kanssa seuraava, missä oikein niin kuin paukutellaan kunnolla kuulemma. Muista enää näitä tarkkaan, mutta katsotaan. Eli ensimmäiset sotilaat kohdattiin justiinsa. Tai ensimmäinen, oliko niitä vain yksi, mutta joo, kuitenkin tästä se lähtee. Eikö tämä tämmöiseen? Oikeasti. Hetkinen. Miten tämä muuten toimii? Tossa, lataa peli. Manuaalinen tallennus. Ja tuossa on pikatallennus. Otetaan toi pikatallennus, se on muutama sekunti aikaisemmin. Noniin, eli tästä se lähti jo. Noniin. Uus samperi. Oh, se kesti vähän enemmän. Mä osun mihinkään. Noin. Oliko tuo alhaalla joku? In case of fire, se on jo hoidettu. Okei, niitä oli muuten vähän. Ehkä olisi pitänyt sittenkin heittää se vaikein malle, toi vaikeustaso. Tää tossa on ammuksia. Kun toistaiseksi tää on ollut aika helppoa ja noin viholliset kuolee niin kuin ihan heti. Joo. Tosta heppit. Mitäs se sanoo? Oho! Se latas 40. Selvä. No, ei tässä mitään kuitenkaan ole, mutta... Mikä? Onko se akku? Keskitytään taas olennaiseen. Joo. Okei. Tää silta ei ollut rikkinäinen siinä alkuperäisversiossa. Hetkinen. Jotain outoa. En tiedä mitä. Täällä ei näy ketään. Ok. Tonne ei pääse. Toi on ammuttu. Joo. Mennään tästä vaan. Oliko täällä jotain muuta? Oho. Oho. Okei. Okay. Ja muuten nyt mä painoin vääränä. En painon, joo. Eli siellä on toinenkin, jota mä en nähnyt. Eiku nyt on kaksi tuolla. Damn. Hei vitsi, sehän sulkeutuu. Parkour. Tässä vaan on ikävästi toi lasermiina. No. Hei, se toimii vielä. Loistavaa. Ei vitsi, siellä niitä on. Noin.
Onko tää ohjelmoitu? Ei, se ampuu kaikkea liikkuvaa. Täällä on varmaan toinen. Ei ollut. Ups. Okei. Okay. Täällä on vaan... Onks toikin? Ei sitä voi käyttää. Tää varmaan vie sinne toiselle puolelle. Missä oltiin? Hetkinen. No. Hetkinen. Ärsyttävää kun... No toisaalta kiva, mutta ärsyttävää kun voi mennä yhtäkkiä moneen suuntaan, ei tiedä mikä on oikea suunta, kun haluaisi ensiksi käydä ne suunnat, jotka ei oikeita läpi, että tulee tutkittua kaikki. Joo. Oho, perhana. Ollaanko nyt siellä? Joo, eiks olla. Mutta... No. Niin, mutta räjähdä kovin kovaa. Juu, tää fire door meni kiinni. Eli takaisin. Ja nyt. No joo, hyvä. Tätä pystyy juokseen. Katsotaas muuten. Laitetaan sitten tynnyri ja... Kasa aika kovaa menee, että... Saa Gordoni olla ihan hyvässä kunnossa, että pystyy juokseen tuota vastaan. Varsinkin tuollaisessa matalassa tilassa vielä. Tällä ei kyyrysä, niin jei! Eteenpäin... No, nyt siinä vähän... Mitäs täällä on? Empty. Ok. Vitsi. Ai tuolla. Polkko. Kerran käytin... Oho, ympäristöä hyödyksi. Nice. Meni muuten ihan surkeasti toi taistelu. Se olisi voinut hoitaa paljon paremmin, jos olisi vaan niin kuin vähän kykkinyt ja mennyt piiloon ja muuta, mutta... Katsotaan, olisiko täällä... Hepsii. No, onko tuossa mitään? Ei. Mitä? Linux-kola. Mm-hmm. Siinä on heffi. Ei ole kuin medikitti. Perhana. No, pärjätään sitten näin. Joo. Jaa. Ei siellä päällä ollutkaan mitään. Fuck. Oho, se oli hyvä kohta tallentaa.
Noi vitsi. Mennään sit. Jos kerran nyt tälle pakko räjäyttää se ovi kiinni, niin... Ei vitsi, mä oon mun ihan päin persettä. Tossa on heffiä. Noni. Jaa, ei siellä mitään ollutkaan. Loistavaa. Loistavaa. Ja tosta vie toi yks. Ii. No niin. No niin. Kaikki kerätty. Sitä annettiinkin vähän tätä paristoa tänne. Minun kaltaisille huonoille pelaajille, jotka tuhlaa ne kaikki. Maalauksi. Tuhlaa ne kaikki ampumalla ihan päin persettä ja liikkumalla huonosti ja niin edelleen. No. Siinä on hissi. Onko tässä jotain? Ei sieltä varmaan. Ei pääse minnekään. Eteenpäin. Ei sinne mitään näe. Jas. Musiikkia. Laitetaan oikein uusi tallennus. Ollaanko pinnalla? Okei. Tätä noin. Vähän sellainen musiikki, että mä odotin niinku jonkinnäköistä toimintaakin, mutta... Ei, laatikoitten rikkomista. No vitsi. Ei täällä varmaan edes ole mitään. On täällä, no niin, jotain sen töitä. Vähän ammuksia vaan. Hei, mennään tänne pihalle. Tai musiikki oli vähän ennenaikainen ja... Niin. Nyt kun päästään tähän niin kun itse toimintakohtaan, niin se on jo ohi. Osprey. Fuck. Näin.
Onko se olla... Mitä helvettiä? Mitä noin? Täältä pitäisi mennä alas. Juu, ja varmaan mennään kiinni. Ja mikä hemmetti täällä pommittaa? Onko tällä helikopterilla oikeasti aseita nykyään? Ei sitä ole vain juosta läpi. Juosta läpi, joo. Hyvät toimintamusat on ihan uskoa. Pinnalla käytiin ja mennäänkö nyt taas takaisin alas? Ups. Noin. Mielenkiintoista. Tämä ammui niinku kaikkialle muualle paitsi siihen hiton vihollisen päähän. Ei vitsi. Joo. Tämä on ilmeisesti sellainen alue, että niitä sotilaita ei tuu vastaan, koska täällä on alieneita noin paljon. Okei, oli väärässä. Alieneita ei ollutkaan sitten paljon. Tääks tästä mennä? No okei. Siinä. Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project. Judging by your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? Ehkä. Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us. Okei. Onko sä mukaan? Ei. Ei ymmärrä. Okei, millainen tää siilo-osio sitten on?
Jahas. Last bit. Tää on sitten. Täällä ei varmaan ole sotilaita. Eikö toimi? Toimii. 100-100, no niin, we are back in business. Fire water. Okei, okei. Onko kellaan uudestaan? Joo. Jaa, siellä oli granaattia lisää. No sehän meni sitten vallan mainiosti. Engage door. Hyvä, että tuolla tekstityksessä on haulikon laukaus. No. Joo. Oxygen. Not included. Taas on tommonen hissi, johon niinku piti mennä selkeästi. Mitä täällä sitten on? Granaatteja. Oh. Sehän tuli vauhdilla. Onko tää sama hissi kuin? Niin, muuten mentäisiin tohon. Tää meni tänne sivuun. Okei. Okay. Mitä? Eikö tää ole ketään? Tää se medikitti sittenkin. Tää siinä oli piilotettuna haulikon ammuksia. Myös. Eli okei. The oil transit system. Mä en tehnyt mitään. Okei, nouse ratikkaan, poistu ratikasta. Joo, tää on vähän tämmönen budjettimalli näköjään ratikasta. Ei näytä tarvisi edes ampua. Lisää vauhtia. Mikä voisi mennä pieleen? Fuck. Sepäs on vihreää. Miten täältä pääsee?
Okei. Okay. Olisi kannattanut kävellä. Noin. Kai tää vie tonne toiselle puolelle vähän kiertäen. Mitä? Hazardous chemical. Oho. Joo. Tsekataan nyt nääkin. Tämä on radioaktiivista. Geiger Counteri, joo. Siellä pirisee. Hetkinen. Okay. Mennään tänne. Eteenpäin, ja mä mokailen toissakin kohdissaan. Thank you. Vitsi, kun tän tommonen splassi oikein. Se taisi tipahtaa. Ugh. Ai! Se loiskuu tollain niinku seinästä seinäänkin. Valaukki. Ammukset loppuu kohta. Tosta varmaan hissillä ylöspäin, ainakin sillä lailla, että oli ennen tehty. Joo. Muut, miten sinne hissiin päästään? Okei, täällä on ehkä radioaktiivisuutta vähän enemmän kuin tuo aikaisemmin, kun mittari pärisee nyt kunnolla. Mites tonne pääsee? Käydään täälläkin. Joo, ei. Ui. Ups. Niin, että tohon kompastuu. Ei voi käyttää. Ja täältä pääsee takaisin. Okei. Okay. Pyöräytään uudestaan. Onko tuo kontiseita? On. Radioaktiivista paskaa tynnyreissä. Sen sijaan, että se paska olisi lattialla. Mutta okei. Näköjään puolisen tuntia tulee täyteen. Niin jätetään tällä kertaa siihen tämä jakso. Toi. Oliko tämä nyt neljäs jakso? Mikä tämä mahtoo ollakaan? Ja Black Mesa jatketaan sitten ensi kerralla. Jollei välissä vedä jotain muuta. Ehkä voisi vetää tuota minimoottorveissiä yhden välin.
En tiedä, mutta kiitoksia katselemisesta ja se on moro.